No niin, kuvataan Sierra Warrior Open 9 ainoa lisäväylä, eli väylä numero 7. Tämä on par 4. Kokonaismitta on 145 metriä. Ja sweet spotti on tuolla koivun ja oikealla olevan sähkötolpan vieressä. Siihen pitää päästä, koska tuosta portista heitetään saareen. Ja aina edelliseltä heittopaikalta jatketaan ilman rankkua niin kauan, kunnes ollaan saaressa. Ja Anni näyttää nyt malliheiton, miten sinne pitäisi heittää tuohon sweet spottiin. Se on noin 90 metrin päässä. On aika hyvä. Kyllä, mennään katsoa. No niin, tässä on tämä vasemmalla oleva koivu, oli siis tämä portin vasen reuna. Ja toi sähkötouppa tuolla on oikea reuna. Mä tuun merkkaan niihin nauhat, että näkyy sinne tiille asti. Ja näitten tolpan ja puun välissä menee muovi viiva, eli sitä ei saa ylittää. Annilla kävi aika hyvä kuksi, eli päätyi juuri ja juuri tähän lailliselle alueelle. Ja hän lähtee nyt kokeilemaan sinne saareen. Et periaatteessa tästä voi vielä pirku heittää, jos osuu saareen. Että katsotaan. Uskoisin, että olisi saaressa. Eli saaren halkasia tulee olemaan noin 10 metriä ja sen keskellä on sitten tietysti kori.